Ja se on Sumppi tässä. Päivää. Tervetuloa tämän Lone Darkin pariin. Elikkä se on melkein aamu. Ja 2 tuntia vielä. Mitäs mulla oli nyt täällä? Tää varmaan kuluttaa aikaa. Tunti vielä. Noin. Jos meillä on vesitilanne. Nukutaan tunti. Juodaan. Täällä on taas aika kylmä. Toi päälle. Lähdetään, painetaan eteenpäin. Aika kova tuuli, mutta pakko mennä. Muutama tikku tosta mukaan. Pupu. Aha, se lähti. Joku kävelee täällä, joku vähän isompi. Joku karhu. Hirvi. Hirvi. Ei mennä liian läheltä, ettei mennä kylkiluut mene. Siellähän se on. Kuulin oikein. Mä en halua kohdata sitä vielä. Tää tuuli tappaa mut tänne, kun ei meinaa päästä eteenpäin. Mä otan nää tikut tästä, koska mä tarviin niitä. Kuinkas kylmä täällä? 36. Huhuhu. Se on kylmä. Mä en nyt jää poimimaan mitään tikkuja enää tänne, että koska on niin kylmä, että pakko painaa eteenpäin. No ton mä otan tosta vielä. No joo, ja ton tosta. Se oli sinne matkan varrella. Hyvä syy ottaa mukaan.
Kaksi paleltumaa vaivaa jo. Ei ole hyvä juttu. Mä menen tuonne bunkkeriin vähän lämmittelemään ja koitetaan jatkaa matkaa sen jälkeen. Saa äkkiä nähdä tästä. Ja sitten mennään tonne. Sitten tehdään tämmönen juttu. Tää varmaan syödä. Syödään toi tosta. Koiran ruoka. Kulutetaan 2 tuntia aikaa. Ja myrskyn piti alkaa sitten. Ne tulikin tarpeeseen. Ei ole rautasahaa näköjään täällä. Nekin tuli tarpeeseen. Ja nekin tuli tarpeeseen. Juoda. Nukutaan semmonen. Me voidaan nukkua täällä, koska sängyn lämpöbonus on 5 plus 5 ja tää ilma on -3. Niin me voidaan nukkua. Emme jäädy pystyyn. Eikä makulta. Mikä tilanne? Vielä on paleltuma. Se on huono juttu. Todella huono juttu. Nukutaan tunti vielä. Juodaan. Mikäs mulla oli tää vesitilanne? Okei. Apua. Otetaan riski ja mennään. Tää on kyllä huono juttu, että on. Entä pitäisikö mun tähän notskiin johonkin ja tehdä vaikka jotakin. Se on kohta yöaika taas, että mä en oikein vois tänne jäädä. Tosi kylmä ilma näköjään. Alkaa jo 3 palkkia vetämään. Pitäisikö
Tehdään notski tuohon. Voitetaan. On pakko. On pakko, niin on pakko. Come on. Come on. Älä petä mua nyt. Come on, little fire. Come on. No niin, tietenkin. Just tän takia on hyvä olla toi soihtu. Niin ei tarvitse tulitikkuja räpsytellä koko ajan. Mutta mulla ei varmaan ole kyllä sytykettä, että mun oihin tehdä tosta sytykettä tosta sanomalehtirullasta. Siitä olisi varmaan tullut kaksi sytykettä, mutta toivottavasti tämä nyt onnistuu. Totta kai se feilaa varmaan se. Ei feilannut. Joo, tehdään tosta 3 litraa vettä, jos se paleltuma, no niin, toi on hyvä juttu, saatiin ainakin yksi paleltuma pois, ei myrskyä, ei se pitänyt näin mennä, ei todellakaan pitänyt mennä näin. No ainakin molemmat paleltumat on pois pelistä. Mä kokkaan nyt sitten noin. Pitikin sen myrskyn nyt. Nyt mä en kyllä lähde tuonne sooloilemaan, koska siinä voi käydä huonosti. Otetaan soihtu siitä. Ja sitten tehdään vettä. Meillä ei muuta mahdollisuutta kuin mennä takas tonne. Mä en tällaisessa myrskyssä kyllä lähde tonne. Me kuollaan saman tien. Enkä mä varmaan löytäis sinne minne mä haluaisin mennä. Joten me yöpytään täällä nyt sitten tää yö. Enkä mä oon väsynyt, se on tässä ongelma. Tai peru, no joo. Voidaan toi. Ei tule enemmän damakea, kun mä joudun nyt kuluttaa aikaa. 3 tuntia. Noin. Juodaan. Tässä tota... Kalapa semmonen juttu, että mä nukun, mun on pakko kuluttaa aikaa kyllä 3 tuntia. Tulee vähän damakea, mut ei onneksi paljon. Kulutetaan vielä tunti. Luodaan.
Sitten mä syön vaikka ton nyt tosta. Ja nukun 4 tuntia. Ja kulutetaan 2 tuntia. Juodaan. Ja koitetaan päästä pois täältä. No, nyt ei pitäisi olla niin kylmä, mutta on sumua. Mutta koitetaan painaa eteenpäin. Nyt on jo paleltuma vaiva. Täällä ei ole mitään. Tämä on kyllä nyt vähän huonompi homma. No, mihin sä jäit jumiin? Nyt on jo paleltuma. Ja toinen paleltuma vaara. Tää varo, täällä on nyt susia. Täytyy mennä tonne kellariin vähän kuluttaa aikaa taas. Jos sitä vaikka vähän lämpimässä. Kiipeen tänne ylös. Mä vähän tarkkailen. Onks täällä susia? Siellä on yksi. Aha, se haistumat. No niin, tietysti. Apua. Come on. Mä kuolen tänne, kun sä nyt seilaat edestakaisin. Päätä jo mihin suuntaan oot menossa.
just sinne suuntaan, minne mun pitäisi mennä. Mihin se nyt meni? Tuolla on se haistu. Mä jäädyn pystyyn ton takia ton. Tule nyt siellä. Apua, mitä mä teen? Mulla ei olisi aikaa tällaisen. Kerettiin. Ennen kuin ihan kupsahdettiin. Puuta mukaan. Tässä on korjattu, mutta ei mulla millään. Toi oli hyvä löytö. Toi oli hyvä löytö. Nyt mä voisin syödä tän. Koska tuo kylmyys tekee niin paljon damakeita. Me ei voida ottaa tätä. Tuolla lehellä ei tehnyt mitään, mutta on siinä ainakin sytykettä, jos ei muuta. Oi, näittekö mitä löytyy? Voi pojat, niitä tarvitaan. Juodaan. Kästää meidän paleltu. Kattokahan tuota. Apuva. Sitten pilkotaan toitusta. Saadaan ainakin jotain. Paleltumaan, ai saakeli. Kohta tulee. Toi on paha toi. Mulla ei ole oikein nyt vaihtoehtoja, kun mä en voi ensinnäkään jäädä nukkumaan tänne. Vedetään toi pölyinen koiranruoka. Mä en nyt tiedä. Mitä mun tässä tehdä? Varmaan jäädä tänne nyt kuluttaa sitä aikaa. Sitten on paha, jos me ollaan liian väsyneitä, niin tästä ei tuu mitään. Paleltuma. Se on räpylät. Pää. Oi voi. Meillä on kumminkin vähän matkaa vielä tässä ajassa.
Ei varmaan auta muu kuin tehdä nuotiota se onkin. Käytetään tota tässä inlooperissa ei ole edes kivääriä, niin se voidaan ihan hyvin polttaa tosta. Tai sitten ei. Sytytään nyt se tuli. Aina kun se sanoo noin, niin yleensä se epäonnistuu heti sen jälkeen. No ei tällä kertaa. Hop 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 hop. Onks se? Nyt se muuttui lämpimäksi. Ei auta muuta kuin syödä toi tosta. Saadaan vähän kokkausränkkiäkin tossa samalla. No, koko lapaa lähtee painaa eteenpäin. Oho, se tuli just sieltä suunnasta. Onko täällä vähän sumua? Onko mun... Voi olla, että on pieni mahdollisuus. No, tuu tänne. Come on! Mä odotan sua. Tule nyt. Just sinne suuntaan, minne ei pitäisi hänen mennä. Apua. No niin, just tätähän me kaivattiinkin tähän. Otan nämä, koska me tarvitaan niitä.
No, mulla ei muuta vaihtoehtoa kuin syödä toinen. Ettei tuu damagea enempää. Täällä on kylmä näköjään. Enpä mä tota ajatellu ollenkaan. Ei oo korjausvälineitä. Sitten me ollaan aika väsyneitä. Jos mä nukun 2 tuntia. Paleltuma onneksi on. Katsotaan vähän tänne ulos, miltä näyttää. Koitetaan painaa eteenpäin. Tää ottaa äkkiä nää, koska nää me tarvitaan. Ei kyllä pitäisi nyt jäädä keräilemään näitä. Selvittiin. No niin, tämänkertainen jakso oli tässä näin ja nähdään sitten seuraavan videon parissa. Sumppi kiittää ja kuittaa. Se on moro.